Huomenta vaan siis jokaiselle. Tässä taas Snakekinssi on pelaamassa Custom Story nimeltä Icarus. Tää ei descriptioni. Testataan sitten mitä tästä käy. Juupa juu. Aloitetaan tälleen. Good morning. Mitä hyvää huomenta se on. Lyhty siis ei oo. Öljy on. Isokokoisteltana huoneet. Piu. Ups. Se mä oon. Tripping. Tuolla on torni. Mä tajun. Onks se joku torni? Up the heavens. Ja sehän on. Up the heavens, remember? Okei. Okay. Mä muistan paljon. Okei. Okay. Watch your step. The fuck was that? With Zelda boss story. I'm gonna make a creepy noise. Hey. Tää on hieno. Paikka. Joo, okei, kaunis paikka. Joku perkele naama. Oh, won't you bring a flower to your meal? Ai! Satana. Ai! Satana. Jäis nyt tolleen yhtäkkiä. Piikit, saatana. Ai. Grubby hands are too impure. Pick it up a glass jar. Vittu. Etä. Mitäs mä teen? Shhh, ai. Toi tuntuu paremmalta. What? I'm tripping out. This is freaking hurting me. Ow. To the heavens and beyond. Fuck that. Ai! Vittu. Mites täällä sitten? Juostapa ylöspäin. Kuitenkin tulee reipotuksi tässä matkan varrella, saatana. Mites täällä on? On tällaista. Mä olisin hiukeasta, että tästä tulee joku ylös, sit mä olisin tipottanut, että toi on justi salas. Sen pää. Mitäs nyt? Mitäs uudestaan?
What? You. God damn it. You stupid. Okei, se oli siis noin lyhyt. Se oli Custom Story Ikarus. Olipa paska. Se siitä Custom Storysta, saatana. The end. Oli väkisin pakko vetää tässä näin. No, ei se mulle. Kone tuli vedetty. Morjesta.